Hei, tänään kerron sinulle, miten voit opiskella työttömänä enintään 3 kuukauden mittaisia opintoja avoimessa yliopistossa tai avoimessa ammattikorkeakoulussa. Ja tämä vaihtoehto on tarkoitettu erityisesti alle 25-vuotiaille. Jos teet enintään 3 kuukauden mittaisia opintoja avoimessa, opinnot ovat suoraan sivutoimisia laajuudesta riippumatta. Ja tällöinhän ne eivät vaikuta mitenkään siihen sinun työttömyysetuuden saamiseen. Kestoa määriteltäessä katsotaan sitä sinun henkilökohtaista opintosuunnitelmaasi, ei sitä kuinka kauan se opinto-oikeus kestää. 3 kuukauden opintojen määrää ei ole rajoitettu, vaan voit tehdä työttömänä aikana useampia toisistaan erillisiä opintojaksoja. Jos 3 kuukauden mittaisiksi tarkoitetut opinnot kestääkin yli 3 kuukautta, niin joudutaan ne opinnot selvittämään siinä 3 kuukauden kohdalla. Ja pidemmät opinnot voi sitten olla sivutoimisia sen laajuuden perusteella. Ohjeena siis on, että ilmoita opinnoistasi TE-toimistoon tai kuntakokeiluun ennen opintojen aloittamista. Opinnot voidaan selvittää jo puhelun aikana, jos pystyt antamaan opinnoistasi riittävät tiedot. Ja tarvittaessa voidaan käyttää selvityspyyntöä. Aiemmalla videolla kerroin lyhytkestoisista 3 kuukauden opinnoista. Kurkkaa tämä video vielä, jos olet yli 25-vuotias. Ja ei muuta kuin tosi hienoja hetkiä avoimen opintojen parissa. Heippa!